Nohani, moro moro taas kaikille sinne ruutuun ja toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja tervetuloa jälleen kerran Outer Wilds Echoes of the Eye DLCn pariin. Jälleen kerran Strangerille laskeuduttiin, ei ihan ollut vielä sisällä siellä, koska halusin tässä aluksi hieman, että koska meillä tässä hirveästi ehittynyt näissä välissä tarkastella yhdessä tätä Lokia, että mitä kaikkea tietoa meillä täällä niinku on. Täällä näkyy olevan paljon tämmösiä irrallisia palasia, mutta meillä ei mitään vissiin kokonaista näyttäisi olevan village. Eikö tää on vaan niinku, ai tuo ei liity mitenkään mihinkään. Mä haluan katsoa näitä kaikkia Strangerin juttuja täällä, jos me täältä löydettäis jotain en tiedä saadaanko me täältä mitään vihiä sinänsä mihinkään, mutta reservoir. Joo, mä en tiedä mitä kaikkea mä tästä logista välttämättä mä saan irti. En tiedä. Subterranean Lake. Tää on se mesta missä se valtti on. Mikä meidän tässä varmaan niinku, mikä meidän vähän niinku päämäärä tässä on, niin meidän täytyy saada toi valtti auki. Et se on se juttu. Ja jotta me saadaan se valtti auki, täällä on kaikkialla on vähän lisää eksplorattavaa vissiin. Niin, jotta me saadaan se valtti auki, niin me tarvitaan siihen 3 semmoista koodia, jolla me saadaan semmoset jutut, jos nyt muistatte, niin muistatte, että mitkä ihme hommat siinä, semmoset siilit siinä oli, ja meidän täytyy saada ne täytyy saada jotenkin poistettua, tai miten se sitten ikinä meneekään, mutta joka tapauksessa täällä taas ollaan, ja yksi matkakohde mulla tässä on. Muuten ollaan aika pitkälti niin vähän kuin oltais umpikujassa, mutta eikä meidän tarvitse tähän vielä ollenkaan. Yksi matkakohde mulla niin on mielessä, ja se on yksi tämmönen kylähässäkkä rakennelma, missä me ei olla vielä käyty, joka on siellä niiden kun siinä on niitä monta reittiä siinä yhdessä solamaisessa. Mä haluan sen täältä tämän artifaktin, niin pystytään siellä nurinkurin todellisuus, mikä onkaan paikassa, pystytään siellä liikkumaan ja toimimaan. Niin yksi semmonen tämmönen settlement homma, mistä mä ainakin tiedän, on tutkimatta ja minne varmaan pääsy ei oo mitenkään mahdotonta, no mähän sen näen. Eli tuolla, jos yhtään catchaatte mitä mä haen, tuolla mä en oo vielä käynyt. Niin sitä varten, tai sinne mä luulen, että mä ehkä jopa pääsenkin menemään. Se on, muuten mulla ei tuu oikeastaan nyt yhtäkkiä mitään tästä, on top of my head, ei tuu mieleen, että mihin niin kuin mä voin päästä, mutta joo, purehditaanpa johkain tuonne päin ja koitetaan päästä sinne. No niin, joo, täällä ei ollakaan ennen käyty. As far as I'm concerned. Jo niin, shiplock on jopa päivitetty, eli se meinaa sitä, että täällä ei olla käyty. Okei, nyt sitten taas tutkimismode päälle. Tuolla on jotain, mikä on blokattu jostain syystä, okei. Tää on sen verran korkea. Kyllä tää tuhoutuu, sit kun vedenpaisumus tulee, muistaakseni. Et ei tämäkään pelastu. No, ei oikein auta mikään translator. Mitä sitä tekee? Se on hissi! Okei. No, why not? Mennään vaan tästä. Tällä pääsee pelkästään ylöspäin. Mä en tiedä mihinkään mä oon menossa. Kuku. Taas on tiet meillä täysin tutkimattomat, niin ei mitään kärry, mitä täältä voi niinku odottaa. Mä toivon, että jotain, no siis täältä, täällä on tonne kappeli, täältä pääsee eri paikkaan, okei, no tuo on cool, tuo on hyvä. Niin mä nyt toivon, että täältä löydetään niitä jotain koodeja tai jotain, millä me sitten päästään etenemään, koska muut reitit meillä alkaa olla aika umpi
kujassa. Mikäs täällä on? Täälläkin artifakti. Okei, no hyvä. Hyvä, että jos tänne tulee, niin ei tarvi tota... Täällä on tämmönen... Täällä voidaan kans katsoa esityksiä. Onks täällä meille... Täällä on niin kyllä pimeä, että... Oh, on täällä meille kahdenlaista. Kahdenlaista esitystä. Tota, no artifaktia me jätän tuohon ja... Otetaan tää mukaan. Tää olisi todella kuumottavaa, jos tota... Jos ei tietäis, että... Eikö niin me tarvita lanterni? Perkkuleen, perski, perskes. Pitää hakea sieltä... Joo, täällä ei lanterni. Joo, mä unohdin, että lanternin tarvii. Tota, joo, on ihan nopea käydään. Lanterni hakee sieltä. Tuolla oli lanternei. Niin se, jos, jos ei sen jo tietäis, että tämä ei ole mikään tota... Kauhupeli, niin tota... Häh? Mikä tuntuu tämä... Siis välillä silloin aiemminkin tota... Tää pikkusen otti jotain häiriöä, tää tota... Tää lamppu. Mä en muista missä mä olin, mutta tää otti jonkunlaista häiriötä vähän ja... Mä en sitä mysteeriä selvittänyt, mikä se oli, mutta okei! Nyt nähdään varmaan taas jotain tosi disturbing kuvia todennäköisesti. Eli mitäs tää meille näyttäisi? Hei, sieltä tuleva pöllöihminen. Se menee tuohon ja tää, se on kolmas siili menee. No joo, tämä ei... Okei, no joo, ei tämä ei avaa meille antanut mitään uutta. Tuo ei ollut sinänsä mitenkään ihmeellistä. Mut sitten täällä varmaan on tota... Tää voi olla pian... Sellainen, että tää tarjoaa meille pikkusen enemmän informaatiota, mutta se selviää, kun löyhän tuo tuonne, ja tää kertoo meille artifakteista ilmeisesti jotakin. Okei, no katsotaan. Kuu-ihmiset kattoo, kuinka universumi pyörii menemään, ja sitten ne tulee keskustelemaan asiasta ja katsoa vähän dioja kotipaikastansa. Sitten ne alkaa itkeä. Mikä keissi? Mitä teille tapahtuu? Niin on ikävä tai jotain. Ja sitten ei mitään käry, mitä tapahtuu. Eikä voida varmaan hirveästi päätellä tuota... Ei voida päätellä varmaan yhtään mistään mitään. Okei, ne... Lanternit. Ne menee uneen. Ainaiseen sytytetään lanternit ja nukkuu menemään. Mitä tuosta nyt niinku ajatella? Mä en tiedä. Niillä on selvästi ikävä kotia ja jotenkin ne... En... Vaikea sanoa mistään mitään. Ehkä tuon kun on... Siinä se loki saattaisi auttaa tommosten kryptisten viestien tota selvittämisessä. Hetkinen, tuliks mä täältä vai oliko se hissi? Mikä tää hissi on? Tää menee muuhalle. Mä haluan kyllä, musta tuntuu, että se vedenpaisumus ei varmaan kaukana. Mun täytyy varmaan alkaa kiirehtimään näiden tutkimisien kanssa. Mikä tää on? Halo? Ah, Ghost Matter. Missä mun scoutti on? Mitä mä mun scoutin? Ei, mistä scoutti oli? Nyt mä en muista enää. T-Y... Ei, Y oli signalscope. No joo, näin mä ammun scoutin. Tässä... Onko tässä vaan legit vaara niinku... Okei, tästä mä pääsen kävään vähän... Turvallisesti. Vaara. Ei vaaraa. Tästä pääsee kävelemään turvallisesti. Joo, easy. Pitäisikö mä ottaa se artifakti? Ei, mä oon täällä nyt täällä toisella puolella, hei! Tänne mä pohdin, että pääsis silloin tota... mä seisoin tuolla toisella puolella, okei. Mikäs tää on? Täällä on kans pistetty tota... Tämmönen Eye of the Universe Shrine on pistetty vissiin paskaksi tai jotakin. Mulla ei kyllä oo mitään koodia tänne. En ainakaan usko, että mulla on mitään koodia. Mihin tää vie, kun mystinen,
mystinen paikka. Kuku. Ei kun joo, mä tulin, hei, tämä ovi tuli, okei. Cool, mut mulla ei oo mitään tietoa mistään koodista. Ei kai mulle oo missään annettu mitään vihjeitä, eikä tässäkään. Mistäkään mun pitäis päätellä. Jaa. No nyt en kyllä tiiä. Vaikea sanoa, eihän tuolla toisella puolella ei ollut mitään. Eikö tuolla oli se, eihän se nyt sama koodi voi olla mikä oli tuolla. Sitä mä nyt en muistais ulkoa, että huonompi homma. Ei, ovi, älä mene kiinni. Miksi se meni kiinni? Auki, aukene. No jaa, tämä nyt ehkä jää toistaiseksi mysteeriksi. Koska mä, eihän tohon nyt voi käydä sama koodi tosiaan, mikä kävi siellä tuon sillan toisella puolella oli se yksi mesta, missä oli se koodi. Pitäisikö mun lanternilla valaista itselleni täältä joku tota seinästä joku eeppinen salaviesti? Ei varmaan. No jaa. Okei, no täällä ei oo toistaiseksi meille. Op, siinä pieni logipiikki. Ei oo toistaiseksi meille mitään tarjottavaa. Ja kohta tulee verenpaisumuskin, joka hankaloittaa tätä meidän tutkimista aika paljon. Mut tota, tää, mä en oo tätä tutkinut vielä kokonaan. Täällä on rakennuksia, missä mä en oo vielä käynyt. Pitäis olla? Vai onko? Tuolla mä kävin. Vai enpäs käynytkään itse asiassa. Varmaankaan, koska mä menin suoraan tonne. Vai menikö? Eikö mä menin tonne? Täällä mä en käynyt. Shii! Siitä komeesti ja tuo ei toimi. No tästä me ei sinne päästä. Entä täältä? Ei. Täältä päästään sisälle. Ja mitäs täällä on? Saataisko me täältä pian tota, nyt tota, mistä me käännettiin tätä? Ei täällä kyllä ei ole meille mitään infoa, kai. Siinä on vaan pöydällä tommonen juttu ja... No ei tuo ainakaan oo tota... No tämän oven saa ainakin auki, mikä on varmaan ihan kivaa, jee, mutta... Scoutin saa ammuttua. Mites tonne? Vähän kauemmas. Tonne noin. Siinä se menee tosta ovesta. Okei, nyt. Siellä on vaan ovi. Mut hetkinen, pyöriikö se? Saanko mä näytetty scoutilla itseasiassa valoa tonne? Jos mä... Joo. Saisinko mä sillä tavalla, että mä saisin tuon oven auki? Aukiasko se? Onko se nyt auki asennossa vai jäikö se mulla kiinni? Ei se ole vielä kiinni. Shii, mutta saada retriivattua scoutti niinku tota tai oikeesti. No joo, no tämä seikkailu tos päättyy meidän tähän. Ei tarvita tätä mysteeriä enempää tutkia. Voi olla, että huonosti käy. Saatasko me tää auki? Se on aika kiva. Noi. Joo, kuuluu ovea avausääni. Mutta ei välttämättä päästä ovesta ennen kuin käy huonosti. Mä en tiedä, oliko sitä nyt tarkoitus tulla näin, mutta... Tässä on joku... Ihan kuin... Ettei tämä liittyisi pian tota... johonkin niihin käännöksiin. Tai tässä oli tommonen... Mut sieltä tulee vesi. Mä haluan... solid groundille ennen kuin kaikki menee paskaksi. Too bad. Mut jäikö mulla tänne... pystyyn joku rakennus, missä voisin katsoa näitä tämmöstä slideshowta. Mikä näistä rakennuksesta oli slideshow-rakennus? Oliko se tää? Kyllä, okei. Cool. Tota, saadaan more information, perhaps. Noniin. Eli, pyörii juttu ja siitä tapahtuu jotain. Mä en tajuu. Joku meni paskaksi tai joku... Tai... Eiku mitään.
joku juttu. Siis tuon sen, tuon sen Strangerin niinku tuolla Strangerin ulkoreunalla. Siis tuolla niinku, pitäisikö mun käydä tuolla kattomassa itse asiassa? No Shiplocki tuli taas päivitys, että se on niinku taas kotiin päin, mutta Mysteerejä, mutta enempää mä en tiedä saanko mä mysteerejä hirveästi selvitettyä, koska paskasti kävi ja vesi tuhosi suurimman osa asioista. Ja me päästäis tuolla käymään itseasiassa varmaan vielä ennen kuin tota vedenpaisumus tulee, jos mä vaan löydän sen. Fueliin mulla ei kyllä hirveästi oo, että sitä pitää nyt varmaan säästää. Jos mä löydän sen artifaktin, mihin mä sen ikinä jätinkään. Eiks mä jättänyt sen johonkin tänne? Kai mä jätin sen johonkin tänne. No en mä sitä ainakaan tänne jättänyt vissiin. Niin mä sen jätin. Täällä oli muutenkin, täällä oli artifakti niinku jossain. Siinä. Yes. Sit vaan päästään. Minne mä haluan päästä? Mä haluan päästä tonne. Kyllä mulla fueli varmaan riittää, mennään tästä yli, eiks niin? Kyllä riittää. Riittää! Aika helpostikin. Joo. Jos ei aurinko vielä ihan räjää täis, tästä vielä päästään. Päästiin vielä, noni. Nyt ei oo fueli enää, sit loppu mulla. Perseily siihen, mut päästään vielä käymään tota. Käymään tuolla, tai siellä. Tämä johtaa meillä vielä johkain niinku. Johkain toiseen entranseen sinne ihme. Ihme maailmaan. Joo, artifakti pois. Näillä tota saadaan reitti taas auki. Kätevästi. Mistä se aukeskaan? Täältä, joo. Okei, mutta nyt tota nyt taas mennään outoon paikkaan, niin mä nyt luulen, että täällä ei mitään. Mä uskallan nyt niinku uskallan uskoa, että tässä ei mitään jumpskareja nyt tässä pelissä ole. Hirveesti ainakaan, joten tota ehkä me voidaan silleen, mennään toki varovasti, mutta voidaan mennä ehkä sillai, ei niin kusisukassa välttämättä. Okei, missä mä oon? Tämä nyt on selvästi jonkun, tää on sen joen toisella puolella niinku jossain. Mutta missä ja onks täällä jotain jäntskää meille? Kyllä täällä varmaan jotain pitäisi olla. Okei, mitä me saadaan, kun me katsotaan tästä? Silta? Cool, okei. Kyllä mulle aina maistuu. Ja mitäs mahdollisuuksia tämä meille tarjoaa? Onkohan mä täällä ollut? Oh, soitin. En voi soittaa, sääli. En mä ainakaan. Mä oon aika tota positiivinen, että mä en välttämättä oo täällä ennen ollut. Mutta koskaan ei voi olla varma. Hitto, tää on kyllä niin peresestä kuin mihkään ei nää. Ei yhtään niinku auta sitä, että tää on vähän tämmöstä kuumottavaa, mutta tässä on selvästi ollut joku. Ah, tää on sanomasta joku tonne keikkalava. Nice. Täällä on vedetty jotain tota musaa. Siistii. Mutta se ei meitä auta hirveästi mihkään suuntaan. Joten mennään sitten johonkin toiselle päin. Mennään nyt täällä niin kauan kuin vaan pystytään ennen kuin meiltä loppuu aika kesken. Siihen ei varmaan hirveän kauan enää ole. Mihin päin tästä voi mennä? Voidaan mennä alaspäin. Mitäs täällä on? Täällä on. Tuolta on tarkoitus katsoa varmaan tänne päin. Okei, okay, kiva musa. And by kiva I mean pelottava. Mitä nämä oli? Mitä näillä tehtiin? Nyt mulle tuli pop-upi ruudulle, pahoitteluni. Joo. Tässä on ovi, jonka avausmekanismia mä en tiedä. Ja ne onkin tuommoisia teleportaatiovälineitä.
aika omituisia sellaisia, mutta... Okei, okay, nyt mä tiedän miten nuo toimii. Siistiä, I guess. Täällä on niin monta eri suuntaa, mihin mä voin mennä, mutta... Mä en tiedä, että... Tiedä, että mihin mun pitäis mennä. Tää vaikuttaa kaikki niin, niin kun ei oo niin lineaarista... Lineaarista reittiä edetä mihinkään. Niin monta vaihtoehtoa, mutta suurin osa niistä vaan päättyy joka kerta umpikujaan. Siis... Onko siellä... Pöllöihminen? Mä haluan päästä pöllö... En mä tiedä, haluanko mä oikeasti päästä pöllöihmisen luo, mutta... Se on vaikka tosi aika kiintoisalta päästä pöllöihmisen luo. Ihan kuin siinä olisi projektori jäässä pöllöihminen. Hei. Eikö tätä mä koitin jo? Eiks niin? Joo, täällä mä olin jo. Mistä kautta? Mikä se oli? Ei pelottavuuksia, kiitos. Mihin mä meen? Mä en tiedä. Ja mua vähän jännittää. Tommoset äänet ei oo koskaan kivoja. Entä mitä ton äänen pitäisi niinku viestiä? Tästä voidaan teleportoisi, niin... Jau! Mahtavaa. Nyt kuuluu tuo musa. Se kuuluu tommosena tosi vaimeena, joo. Nyt kuuluu toi musa, mikä meinaa sitä, että kohta kohta mennään. Onks tuolla alhaalla... Onks mä vaan tiputtautu tästä alas? Ai. Okei. Okay. Okei. Okay. Sitä ei saatu tutkittua ihan kokonaan ja mun on ihan turha sinne enää mennä. Koska tää loopi loppuu niinku ihan just. Joo. Musiikki meinaa sitä, että aurinko on jo sen verran punainen, että tässä ei ole meillä enää minuuttiakaan aikaa, joten eiköhän me vielä näytä, että loopi vaan loppu. Noniin. Ja sinne meni. Jes. Noniin, mitäs meille lokiin tuli? Hidden Gorge ja Burned Slide Reel, Endless Canyon ja kaikkea kivaa. Mä mietin, että näitä voisi ehkä koittaa lukea. Shows to strangers in habitats congregating around a strange green fire. No, niin. En tiedä, auttaaks nää mun niinku loppujen lopuksi hirveästi. Joo, ehkä nää ei mua auta yhtään. Yhtään, piste. Okei, joo. No meillä jäi hommat vähän kesken, joten otetaanpa suunta kohti Strangeria ja yritetään taas uudestaan. Nyt kun ollaan muuten täällä, niin se yksi, mitä me nähtiin siinä reel, mikä olikaan, niin mä mietin, että voidaan me niinku tsekkaa, mikä se on tai mikä homma. Täällä on kyllä niin kauhean pimeä, että mä en näe niinku yhtään mitään. Ja okei, scouttikaan ei niinku näytä meille mitään. Mä mietin, että missäköhän... Ne on niinku noita. Mä mietin, että... Älä nyt scoutti, hei. Come on. Onko... Tuossa ainakin näkyisi olevan jotain. Siinä on joku tämmönen breach. Päästäisikö me hei siitä sisään? Mun alus on nyt ihan miten päin sattuu. Voisiko mä kääntää tän jotenkin niinku... Silleen, että mä mun... No ei se nyt toisaalta niinku mitään väliä, vaikka mun alus lähtis johonkaan Narniaan. Miten mä oon ja missä mä oon? Pääsen mä tästä vaan niinku tänne? Pääsen. Hähä! Okei. Mikä tämä on, missä minä olen?
shiplogi ainakin päivittyy. Jonkunlaisessa... Mikä tää on? Tää on joku ihan ihme paikka. Jonkunlainen... Mitäs mä menen tähän näin? Mä näen... Noni, mä näen jotain ihme visioita taas. Lanterni otetaan. Mennään tänne koehuoneeseen. Ovi menee kiinni. Sitten silmät ummistetaan. Ja silmät avataan. Okei. Mä en oikein niinkö nyt välttämättä hiffannu, mikä tässä oli homman nimi tässä jutussa. Tää on selvästi joku tämmönen koehuone tai joku tällainen. Onks tää niinku sitten millainen? Tää on vaan täysin niinku sama kai. No te mihinköhän huoneessa mä oon ihtini löytänyt. Näekö mä tässä saman jutun vai näekö mä vähän eri asia? Tää ottaa sitten tämmösen... Tällaisen jonkun artifaktin, siis tämä mitä me ollaan käytetty ennenkin. Ja... Tää nukahtaa. Sama homma. Tää herää. Jo liekki on. Ja nyt tää on eri mestassa. Okei, ne on selvästi jotain kokeillut ja tämä paska mikä mun kädessä on, niin tämä ei toimi tai jotain, tämä ei tee mitään. Mä en tiedä mikäköhän tässä niinku näillä... Mikä näillä on ideana tässä. Ja tää on ollut selvästi jonkunlainen... koe semmonen... Koe... Huone kans, mutta tähän on tullut jostain syystä joku tommonen jäätävä... Reikä tai... Jotakin sellaista. Okei, mutta missäköhän tämä on? Tää on jonkun lukitu oven takana jossain, niinkö tosi käytännöllisessä paikassa. Ja se käytännöllinen paikka on... Are you outs? Missä mä oon? Mä oon täällä, missä mä äsken oli, eiks niin? Joo. Kato perhana. Se on fast travel. Nice, ei tarvi kiertää koko hemmetin paikkaa ympäriämpäri. Tossa on tommonen... Ne on selvästi tässä testaillut tätä jotenkin hommelia, miten tää toimii tai jotain. Onko mun alus muuten edelleen tossa vai onks mun alus lähtenyt johonkin Narniaan? On mun alus vieläkin siinä, mutta se on vaan väärinpäin. Vai onko se oikeinpäin? Ei, se on oikeinpäin. No miksi sä menet tästä nopea tsekkaisin aluksen logia, kun kerta se päivittyy äsken? Tuliko tänne mulle jotain siistiä vihjettä? Damage Laboratory. A laboratory with 3 test chambers. The second chamber is badly damaged and can be entered through a hull bridge. So, vision log recording of some become an artifact and going to sleep. No ei tuo nyt kerro mulle taas ei yhtään mitään. Miksi tää aluksen logi vaan on, että jos mä en pelaa tätä 300 vuotta tätä peliä, niin mä vaan ehkä siitä catchään ja muistan, että miten sitä toimii. Mutta täällä on meille jonkunlainen rinkula. Se otetaan mukaan ihan selvästi ja lähdetään etsiään, missä me voidaan, täällä oli se yksi huone, mistä me voidaan tämä soittaa tai toistaa. Sinne me tarvitaan toki lantterni, mutta viedään tämä nyt eka sinne, missä se olikaan, mikä se näistä rakennuksista oli. Se oli varmaan tuo. Mennäänpä sinne. Tänne lyhyään slideshow. Ja sitten käydään hakemassa lantern, niin saadaan saadaan kahtottua, mitä siinä slideshowssa on meille tarjota. Taas siitä yksi mukaan. Noniin, yes. Tämä selvästi kertoo tästä niiden eksperimentistä lisää tai jotain vastaavaa. Okei. Tämä lantterni... nyt te kokeilee sitä, miten se to... Niin tämä näkyy sitä ulkopuolelta. Se nukahtaa ja herää ja... mitä ei tapahdu? Noniin, nyt se on tämä keskimmäinen. Se nukahtaa ja... Jaa. Koitappa nyt ottaa selvää, mitä tapahtuu. Ja sitten tämä nukahtaa, flame tulee ja se toimii. Okei. No tässä on vaan testannut, mikä toimii, mikä ei. Mä luulen, että ei tämä sitten olisi, että tämä keskimmäinen, niin se olisi vaan räjähtänyt koko paska tai jotain. Ja sitten se sen takia tuossa on damagea tai jotain. En tiedä. Okei.
No mut joo. Selvä. Meillä nyt tässä aikaa vielä jonkin verran on. Niin mennään tota ihmeessä takas tonne. Tänne. Mikä tämä nyt onkaan tänne ihme varjoa paska. Mikä maailma nyt sitten ikinä onkaan, koska siellä meillä selvästi jäi bisnekset kesken. Joten... Hello guys! Te olette tosi kriipei. Ihan vaan tiedätte. Ei minun pitänyt vahtista... roustaa, vaan piti nukahtaa. Se oli se juttu, mitä tässä piti tehdä. Noniin, ja herätys! Ja täällä ollaan. Ja sit pitää suunnistaa takas sinne, missä oltiin, ja päästään sit eteenpäin etenemään. No niin, mistä minä pääsen alhaalla olevan pöllöihmisen luo? Mä en tiedä, haluuks se vaan murhata mut, kun se mut näkee. Se voi toki olla mahdollista, mutta minä olen valmis ottamaan sen riskin, ja siitä me saadaan tehtyä silta komeesti. Täällä ei varmaan meille muuta oo. Mua siis ihan aidosti oikeasti nyt vähän jännittää. Jos me törmätään ihka elävään pöllöihmiseen. Se voi olla mahdollista. Ja siitä, wow, hienosti teleportataan takaisin. Ja nyt meillä täällä pitäisi olla silta, kyllä. Ja täältä me päästäänkö me sitten pöllöihmisen luo. Mä haluan tsekkaa kyllä kaikki paikat, mitä täällä on. Oh. Okei, me päästään tuonne jatkamaan, mutta mä haluan tämän tutkia kokonaan, koska jos mä täältä pääsen legit sen pöllöihmisen luo, niin se olisi aika makeeta. Mis mä oon? Täältä mä en tiedä, pääsenkö mä mihinkään. Täh. Tämähän oli ihan täys skämmi, ja mä täältä pääsen mihinkään. Täällä on vaan hieno oven näköinen maalaus jostain niiden kodista. Mitä jos mä... Jos kaikki toimii niinku valolla, niin voiko mä näitä sammuttaa? En. Mietin, että jos tuo vaan pimenee, niin pääsisikö mä tosta läpi, mutta ei se varmaan ole juttu. Niinku... Ei, koska näin tässä ei tuu mitään extinguish tai semmoista. Okei. No... Mä en ehkä pääsekään pöllöihmisen luo ainakaan täältä. Mut kun siellä on se vaihtelee, kattelee niitä dioja ja ja sen varjo näkyy tosiaan siinä, tai sen heijastus, mikä lienee, näkyy siinä. Näkyy siinä. Mä haluan vielä double checkaa, että mä oikeesti missaa täältä mitään. Koska mä haluaisin niin kovasti tavata se, mutta se voi olla, että se on tehty sillä tavalla, että siihen ei pääse niinku tuolla. Siellä se niinku oikeesti on. I'm sure of it, että siellä on aito, oikea, elävä pöllökansalainen. Niin tästäkin me nähdään se, ja me nähdään se täältä. Tää on tehty oikeesti niin tälleen niinku... Tää on tehty just sillä tavalla, että mä en niinku mistään kulmasta näe tai pysty kattoo sitä. Täältäkään mä en sitä näe, ja täältä mä en sinne pääse. Ei, tästäkin mä pääsen vaan niinku näin lähelle, mutta mä pääsen sinne mitenkään. Se on varmasti vaan niinku nyt rakennettu ja tehty sillä tavalla hassusti tää, peittaavasti tää. Ei mä luulen, että mä näin sen. Onks siellä pöllö ihmistä? En mä tästä niinku näe. No onpa kyllä tehty ärsyttävästi. Mä en koskaan pääse näkemään sitä pöllöihmistä. Tai sit mä vaan missaan oikeesti tässä nyt jonkun tosi olennaisen asian. Joka voi olla mahdollista, ja sen todennäköisyys on aika suuri, että mä oon vaan ihan liian tyhmä. Tyhmä tähän. Tuliko siellä veden paisumus jo? Sepä tuli aikaisin. Vai onks mä vaan täällä perseily niin kauan aikaa? Voisi olla mahdollista. Taas kuuluu ikäviä ääniä. Onko se pöllöihminen vielä siellä? Oh. Siellä se vaan jillaa. Se ei välitä mitään minusta, vaikka mä näytän sille jotain typeriä valomerkkejä täällä. No. Ehkä mä löydän sen luokse vielä joskus.
koska mulle avautui täällä se toinen reitti. Voi hetkinen, mä muuten menen varmaan väärää kautta. Mä en täältä taida päästä sinne. Ei. No, venakas. Niin täällä oli tota reitti johkain. Johkain eteenpäin, I suppose. Siinä on hissi, joka vie meidät God knows where. Tota, se näyttäisi olla meidän ainut vaihtoehto. Joten tota, ei se ole muuta varmaan, kun annetaan sille tota mahdollisuus ja katsotaan mihin se meidät vie. Vieks tämä? Ei kun nyt tää vie tänne. No niin, tämä olikin joo. No niin, yes. Ja tämä ei auttanut meitä hölkäsen pöläystä. Tämä nyt oli, ei tämä ei vienyt meitä mihinkään olennaiseen paikkaan. Ei tämä ei auttanut meitä nyt ei yhtä. tää vaan vei meidät paikkaan, missä mä oon ollut jo. God damn it, mulla ei oo nyt alkaa pikkuhiljaa mulla loppuun niinku, alkaa loppua mielikuvitus, että mihin tästä enää voi mennä. Mä en tiedä, pitäisikö mun pitäis ehkä tutkia varmaan tyyliin sitä aluksen logia, silleen vähän tarkemmin ja lukea niitä entryjä ja just, että mitä kaikkea voi vielä tehdä ja mihin kaikkeelle voi vielä mennä, mutta täältä mä nyt en hirveästi keksi tosiaan, että mihinkä mä pystyisin enää mennä. Täällä alkaa olla mulla reittivalinnat alkaa olla pikkusen vähissä. Mä nyt täällä pyörin vielä vähän aikaa ja kato, jos mä olisin jotain olisin missannut. Okei, en mä täällä enää keksi, mihin mun pitää mennä, joten mäpä teen tästä tämmösen urhoollisen... Wait. Tässä on näkymätön silta, eikö ookki? What the fuck? Hetkinen. Mulla oli tarkoitus hyppää alas. Mun ei ollut tarkoitus MLG-tää jotenkin kävellä ilman päällä, ei mihinkään. Ja... Huh? Mitä helvettiä? Okei, okay, gaming? Tuo oli vaan niinku... Se oli vaan legit tommonen ihme salareitti. Mitä ihmettä? Ja tämä ei niinku... vie mihinkään sen ihmeellisempää paikkaa, että se vaan vie tänne ja tässä on joku saaklin näkymätön siitä. Ja jos mä kävelen tästä ohi, niin tipuks mä, no niin joo. Oli siinä niinku ennen pitkään tommonen pudotus, mutta siinä oli joku ihme näkymätön siitä, okei. Okay. No joo, täällä ollaan taas. Ja mä ehkä teen nyt. No en tiedä, en mä tee välttämättä kysliikettä, koska mä pystyn vaan täältä suoraan mennä takas alukselle. Ja mä halun vielä perehtyä siihen logiin, että tiedetään, se on täällä tullut pieni vesivahinko. Missäs se oli se? Täältä me päästiin tota takas vai päästäänkö? Onks täällä mennyt paskaks silleen kaikki, että me ei päästäkään täältä enää mihinkään. No mä nyt en löydä missä se reitti oli, niin ehkä mä teen tästä vaan tämmösen glorious kysmanuuverin ja tota sitä riittää, please riitä. God fucking damn, se ei riittänyt. Ihan sanoma, mä menen vaan main menuun ja tuun tähän peliin uudesta, serensettää loopin. No joo, mitäs täältä löytyykään? Katsotaan. Annapas heti, kun mä löin oikeat napit. No tää niinku näyttää, että mulla olisi käytännössä 3 paikkaa olisi tota tutkittavaa. Toki tää Sealed Vault on niinku olennaisesti yksi, mutta Reservoir, joka niinku on tämä Padon lähivieressä, tai Padon se alue, kai olettaisin, että tämä on se. Eli siellä on tutkittavaa sitten, no tämä Subterranean Lake, no tämä nyt on totta kai, kun siellä on se vaultti, mutta sitten Shrouded Woodlands on myös paikka, jossa olisi tutkittavaa. Mutta mulla nyt, mä en yhtäkkiä nyt niinku
en keksi, että mihin mun tässä pitäisi seuraavaksi mennä, joten se on sitten, pitää varmaan blindina lähteä johkain päin vaan kaiketi seikkaileen. Ainakin aluksi, jos mä nyt en saa mistään kiinni, niin mä varovasti katon apua tyylin netistä jotain vastaavaa, mutta joo. Tästä nyt oli tämmönen ihan omega pitkä jakso, mutta eipä se nyt mitään, tulipahan siinä teille tuli teille jotain jonkun juoman ja ruoan kanssa nautittava pidempi pätkä. Mutta me palataan tähän taas sitten seuraavassa osassa, joten kiitti kaikille, kun olitte mukana. Nähdään sitten seuraavan videon parissa, mikä ikinä se liian näkää, milloin ikinä se tuleekaan. Saa sitten näkemisiin.